Hyvää huomenta aamukatsauksen lukijat, Inderesin kuulijat. Puhutaan analytikko Antti Viljakaisen kanssa tällä videolla U-Teknikistä sijoituskohteena. Tosiaan meiltä ilmestyi laaja raportti pari päivää sitten. Mä laitan linkin tähän raporttiin alle. Käydään tällä videolla pääpuolisen sitä raporttia läpi. Antti, ihan ekana kysymyksenä muistutetaan mieleen, mitä U-Teknik tekee rautalangasta vääntäen. Tämän ja viime vuoden rakennemuutosten jälkeen, missä yhtiö luopui ydinliiketoimintansa ulkopuolista osista, niin U-Teknik tekee sekoittimia prosessiteollisuuteen. Erityyppisissä teollisissa prosesseissa kulkee läpi nesteitä ja jotta ne ei jämäädä paikalle, niitä pitää sekoittaa. Ja U-Teknik tekee näitä sekoittimia. Yksi sekoittimi, eli lienee aika vähän massiivisemman kokoisia, mitä meillä yleensä keittiössä jotain safkaa. Kyllä. Toimintaperiaate on suurin piirtein sama, mutta niin kuin koko luokka tietysti aivan täysin toinen. Että suurimpia asiakassektoreita, kemian teollisuus, hydrometallurgia, elintarviketeollisuus näinä päivinä. Myöskin metsäteollisuuteen on jonkun verran toimitettu sekoittimia. Minkälainen historia yhtiöllä on, kun moni sijoittajahan saattaa katsoa pörssikurssia, mikä ei ole 2000-luvun ollut hyvä, mutta sehän ei itse asiassa ole ihan U-Teknikin kurssi koko matkalta. Ei. Nykymuotoinen U-Teknik Group syntyi tuossa vuoden 2015 lopussa aika monimutkaisessa yritysjärjestelyssä, missä U-Teknik osti Vaahto Groupin hyvinkin niin kuin monimutkaisessa rahoitusjärjestelyssä ja sitä kautta niin kuin tavallaan käänteisesti listautui pörssiin ja fuusioitui tietysti siihen vaahtogruppiin, että pörssihistoriaa oikeastaan on relevanttia katsoa vain vuoden 2016 alusta, että vaikka tosiaan numerota löytyy kauas taas, niin se ei kerro yhtiöstä yhtään mitään. Joo. Onko operatiivisesti niin minkä kaltainen yhtiö U-Teknik on, minkälainen kannattavuus ja näin pöpäisi? U-Teknik tosiaan tekee sekoittimia kahdessa tytäryhtiössä, Suomessa ja Saksassa. Se portfolio on aika niin kuin kahtia jakautunut. Se Suomen tytäryhtiö on ollut erittäin kannattava historiallisesti. On pystynyt tekemään 20% liikevoittomarginaalia. Hyvinkin syklinen yhtiö. Liikevaihto on heilunut tosi paljon, mutta kannattavuus tracker on erittäin vahva. Niin tämä on sellainen tuplat siihen, mitä keskimäärin Helsingin pörssissä majaileva yhtiö tekee. Joo. Tosi tämä on tietysti niin kuin otettava huomio, että tämä niin listaamattoman yhtiön kannattavuus ja konsernille tulee sitten jonkun verran kuluja, että niitä ei ihan täysin suoraan voi verrata, mutta on se niin kuin erinomainen luku ja track record kaikin puolin siltä puolelta. Sitten se toinen tytäryhtiö, Steltzer, tuli sieltä vaahtofuusiosta. Heillä sitten kannattavuus on ollut aika paljon heikompi, että siellä 0 ja 10 välissä on heiluttu. Johtuu pitkälti siitä, että sen Saksan tytäryhtiön henkilöstötehokkuus on vaan huomattavasti huonompi kuin Suomessa. Myyntikatteet on saksalaiset lähes samalla tasolla. Eli siellä on niin kuin huomattava parannuspotentiaali, jos se henkilöstötehokkuus pystytään ja työn tuottavuus pystytään niin kuin nostamaan edes samalle pallokentälle, mitä se on Suomessa, että sitä jumppaahan yhtiö on tässä jonkun aikaa tehnyt ja se on edelleenkin käynnissä ja siihen liittyen yksi keskeinen prosessi on tietojärjestelmäuudistus, mitä yhtiö vie tässä läpi koko ajan, mutta tosiaan se U-Teknik Oy:n vahva track record antaa luottamusta siihen, että tällä toimialalla pystyy tekemään erinomaista kannattavuutta. Mistä se sitten johtuu, niin mun mielestä yksi pointti siinä ainakin on se, että sekoittimet on yksikköhinnoiltaan suhteellisen edullisia, kun suhteutetaan ne siihen koko prosessiin. Ja toisaalta sitten jos se särkyy, niin se prosessi pysähtyy. Eli asiakkaat on kiinnostuneita maksamaan hyvistä sekoittimista. Joo. Minkälainen markkina tämä on lyhyesti, että onko tämä fragmentoitunut vai keskittynyt? Ja sitten toisaalta minkälainen asema U-Teknikillä on täällä koko markkina globaalisti? Jos markkinaa koko luokkaa miettii, niin Euroopassa U-Teknikille relevantti markkina on ehkä 250-300 miljoonaa ja globaalisti karkeasti miljardi. Viime vuonna yhtiö teki sekoittimilla alle 20 miljoonan euron liikevaihdon. U-Teknik on todella pieni, mutta alalla on myöskin muita pieniä pelureita. Täällä ei ole niin kuin suuria yhtiöitä. Että hyvin fragmentoitunut markkina kaikin puolin. Että maailman suurin
eri sektoreihin keskittynyt sekoitinvalmistaja on Ecato, jonka konsernin liikevaihto, joka on syönyt muutakin sisälle kuin sekoittimia, on alta 200 miljoonaa. Että tällä toimialalla pelurit on pieniä. Eli suuret sekoittimet, pienet yhtiöt, tai onko se suuret oluet ja pienet panimot? Konsanaa. Minkälainen arvostus osakkeella on tällä hetkellä? No, tämä vuosi on U-Teknikille niin kuin tulosmielessä välivuosi. Johtuu pitkälti siitä, että Q1:llä oli siellä kannattavammassa osassa, eli Suomen tytäryhtiössä, niin vähän työkuorman kanssa ongelmia. Se tietojärjestelmäuudistus nostaa juoksevia kuluja. Ja sitten kolmantena pointtina tietysti se, että koska konsernin kokoluokka pienentyi merkittävästi noissa rakennemuutoksissa, niin yleiskulut, hallintokulut on tällä hetkellä yhtiölle niin kuin skaalahaittaa. Heillä on siinä. Et ne on suhteessa liian korkeat. Et niissä ei pysty säästämään läheskään samaa vauhtia, mitä niin kuin konsernin liikevaihto tippui. Eli näistä syistä yhtiön kuluvan vuoden tuloskunto jää heikoksi, ja tämmöistä arvostuskertoimet on käytännössä kaikilla mittareilla erittäin korkeat. Mutta jos lähivuosia miettii, niin me ollaan luottavaisia, että kun yhtiö saa siirrettyä fokustaan noista sisäisistä asioista, rakennemuutoksista, tietojärjestelmäuudistuksesta ja tämän tyyppisissä jutuista sinne asiakasrajapintaan ja kasvuun, että se alkaa myöskin pikkuhiljaa tuoda tuloksia. Markkinaosuus on niin pieni U-Teknikillä ja yhtiö on niin pieni, että hyvällä strategian toteutuksella, ankaralla jalkatyöllä, he pystyvät ottamaan markkinaosuuksia sieltä. Ja yhtiön tuoteportfolio on mun mielestä ihan kilpailukykyinen. Mä niin kuin siihen luotan, että he pääsee eteenpäin. Ensi vuoden kertoimilla, mitkä sisältää merkittävän tulosparannuksen, niin PE-luku on siinä 13, kieppelee EV/EBIT 11, että ei vielä houkuttelevan halpa pienelle ja sykliselle yhtiölle, joka on vielä niin kuin käännetilanteessa, mutta kuitenkin niin kuin ensi vuoden numerot peilaa jo vähän paremmin sitä, että mihin yhtiön pitäisi pystyä yltämään. Päällisen puolen niin kuin tärkeimmät riskit, mitkä sijoittajan on hyvä tiedostaa. Kyllähän, niin kuin, kuten kaikkien investointihyödykkeiden kysyntä, niin myöskin sekoittimien kysyntä on syklistä. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Et vaikka yhtiö on pieni ja periaatteessa pystyy menemään niin kuin vastavirtaan suhteessa markkinaan, että jos katsoo taaksepäin, niin parhaat numeronsa sekä U-Teknik Oy että konserni on tehnyt silloin, kun taloudessa on mennyt hyvin. Et siinä on yksi merkittävä riski. Ja tietysti siinä niin kuin Steltzerin kääntämisessä onnistuminen on toinen juttu, mistä ei vielä näyttöjä ole. Että, ja siihen liittyy epävarmuutta. Et sen U-Teknik Oyn track record on sen verran pitkä ja vahva, että mun on aika vaikea uskoa, että siellä mitään isompaa hikkaa pääsisi tapahtumaan, mutta se Saksan puoli on vielä auki. Ja tietysti se skaalahaitta on niin kuin eliminoitava joko orgaanisella kasvulla tai epäorgaanisella kasvulla tai niiden yhdistelmällä. Ja käytännössä nopein tapa olisi epäorgaaninen kasvu ja yrityskaupat kuuluu yhtiön strategiaan ja niihin liittyy sitten aina riskejä. Okei, eli tavallaan laadukas yhtiö omalla alueellaan, mutta tosiaan vielä sisäisiä juttuja kampittavana ja näin päin pois. Mutta tuohon voisi maalailla kyllä semmoista ruusuista kuvaa tulevaisuudessa, jos haluaa. Se niin kuin Suomen puoli on kyllä kaikin puolin laadukas. Konsernin toimitusjohtajana toimii tällä hetkellä sen Suomen yhtiön alkuperäisiä perustajia, että sinällään on luottamus, että siellä johdossa kyllä tiedetään, että mitä sekoitinbisneksessä pitää tehdä, että siellä pystyy operoimaan kannattavasti. Että. Joo, kiitos Antti kommenteista. Käykää lukee laajaraportti Inderes.fi ja seuraa yhtiö. U-Teknikin sivuilta Inderes.fi löytyy avainluvut, sitten sun ennusteet ja yhtiön pörssitiedot ilmestyy sinne ja näin päin pois. Jäädään seuraamaan, miten tällä sekoitinbisneksellä jatkossa menee. Kaikille oikein kivaa syksyaloittelua. Lukekaa analyysiä, tehkää hyviä osakepoimintoja.